kroppa on tälleen, sä oot 15 vähän noin pää. Eli kun on siellä istutaan yhdessä putkeen päässä. Älä vasta takaisin. Se minkä takia ei siinä mitään tapahdu on se, että jos monet yltyy tästä putkesta esimerkiksi, jotkut jopa rupeaa tekemään tätä ympyrää, niin sehän on virhe sitä hilpissä. Jussi, tule, täällä. Ei siellä putkessa mitään olla, täällä. Siellä vauhtia. Joo. Et mene sinne, kun täällä siellä on pikkasen nyt ne murrusia varmaan tuoksuun. No niin.